Leijonat esittelee helteisessä Brnossa ihan uuden pelaajan A-maajoukkuetasolla. Joona Koppanen, uran ensimmäinen A-maaottelu kohta alkamassa ja varmaan häkki aika lailla täynnä täällä. Minkälainen fiilis ottelu alla? No, ihan huippufiilistä. Hieno päästä korkkaan nämä miesten pelit ja päästä osaksi tätä joukkuetta. Leijonapaita päällä viimeksi 7 vuotta sitten junnujen kisoissa. Minkälaisia muistikuvia sieltä? No ihan hyviä muistikuvia, että tiukkoja tappioita siellä oli ja 18 mestaruudesta sieltä on hyviä muistoja, niin mukava päästä takaisin. 7 kautta Pohjois-Amerikassa ja nyt sitten nykyinen sopimus Pittsburghin kanssa päättyi. Päätit kuitenkin lähteä mukaan tähän Savottaan ja sitten vielä MM-kisat odottaa ensi viikolla. Minkälainen päätös se oli? Oli se helppo päätös, kun kysyttiin, että ainutlaatuinen ja tosiaan sanoin, että ekaa kertaa, niin ei tarvitse miettiä kahdesti, että lähdenkään. Minkälaiseen joukkueeseen tulit? Erittäin tiiviiseen joukkueeseen, että paljon hyviä jätkiä ja hyvä henki.